Mennäänkö Pasin huoneeseen? Mennään vaan. Ei voi olla totta. Täällä on kaikki sen kamat. Arska Terminaattorina. Ja Amiga 500. Otetaanko uusi peli? Me otan ensin paijan pois. Niin miekin. Mistä sinä ostit tämän joystickin? Datainfosta. Paljon maksaa? 129 markkaa. Minä halusin ostaa ihan samanlaisen pyytonin niin kuin sinullakin. Sinun pitää operata paremmin.